Кахесын дыл тош кюм дыл пявел ухо кут, петроскун элейл, оливой мусь, тетишты да энэмпа, опен дусын полхи суомис. Опен да эт сусит майшпей, тохма ярвеспей, китиспей, да юаспей, то либо петроскохи, стариночимха, опен дусын воймусиш. Тохмаярви, Китте ja Juuka sijaitsevat yhteisen rajamme pinnassa, mikä lisää motivaatiota kansainvälistymistä kohtaan. Tällä erää matkamme tavoite on tutustua tänne rajan taakse ja meillä on kaksi lukiota Pohjois-Karjalassa, joissa on venäläisiä opiskelijoita opiskelemassa, Kite ja Tohmajärvi, ja olemme lähteneet mukaan tänne myöskin matkalle tutustumaan. Meillä aloitti vuosi sitten syksyllä 10 uutta lukiolaista, jotka tulevat täältä Petroskoin seudulta tai Pietarin alueelta. Ja se on ollut oikein mukava kokemus, eli meidän nuorilla on mahdollisuus kansainvälistyä, kun heidän opiskelutovereita on muualtakin kuin Suomesta. Meillä on ystävyyskoulu Saksassa. Sitten tavallaan tuli sellainen tunne, että miksi meillä ei ole ystävyystoimintaa tässä lähempänä omaa paikkakuntaa. Monikulttuurisuus vaatii sopeutumista sekä opiskelijoilta että opettajilta. No totta kai, kun nuoret tulee eri kulttuurista, niin se vaatii oman aikansa. Ja tietysti se riippuu vähän myös aina henkilöstä, että miten sopeutuu. Tärkein juttu on oikeastaan se, että se suomen kieli on hallussa. Totta kai kieltä oppii käyttämällä sitä suomen kieltä, mutta siinä vaiheessa, kun opinnot aloittaa, niin hyvä olisi olla perusteet ainakin suomen kielestä olemassa. Se helpottaa sitä sopeutumista. Kielitaitoa testaava tutkinto järjestetään kussakin oppilaitoksessa suunniteltuna päivänä. Ja siellä sitten haastattelemme, pieni keskustelu ja sitten sellainen pieni kielikoe. Ei mikään monen tunnin koe, vaan ihan sellainen, että on vähän sitä alustavaa kielitaitoa. Meillä ei ole mitään suoraa sellaista taitotasoa määritelty, vaan sellainen alustava kielitaito, että pystyy arkisesti keskustelemaan suomen kielellä, koska kokemus on osoittanut, että kun on motivaatio kohdallaan ja se kieliympäristö on suomenkielinen, niin sitä oppii sitten sitä kieltä siellä käytännön tekemisen kautta parhaiten. Haluamme, että he, ketkä haluavat opiskella suomea, he voivat opiskella sitä ihan autenttisessa ympäristössä suomalaisten keskellä. Meillä on todella ystävällinen ympäristö ja meillä on ollut paljon kansainvälisiä opiskelijoita ja me olemme tottuneet tekemään töitä heidän kanssaan. Aika monet heistä sitten tulevat takaisin tänne Venäjälle ja harjoittavat sitä suomen kielen osaamista täällä. Muuten jatko-opintojen ja työllisyyden näkymät nähdään hyvinä. Lisäksi on mahdollista suorittaa myös kaksoistutkinto, eli ammatillisia tutkintoja ja ylioppilastutkinto. Ja tämä kaksoistutkinto on hyvä vaihtoehto, jos on aikomuksena hakea jatko-opintoihin. Kyllä kaikki nuoret sekä Suomessa että Venäjällä on motivoituneita tulevaisuuden suhteen ja haluavat itselleen parasta ja koulunkäynti on siihen paras lääke. Надежда Момотова, Игорь Стратьев, Никита Лукин, Вестит Карьяла, Петроской.